laitan sen pyörimään tästä. Se pyörii. Ole hyvä. Kiitos. Joo, mä ajattelin vähän puhua siitä barometrituloksista. Siinähän kysyttiin suomalaisilta, että mitä maaseutu on, ja se on hyvin monelle metsää ja peltoa, järvimaisemaa ja kaikkea sellaista kaunista, luonnollista, mitä me on totuttu ajattelemaan. Ja tämän saman kyselyn mukaan se näyttäytyi niin voimakkaasti alun perin kaupungin vastakohtana, että jopa sellaiset asiat kuin hiihtokeskukset näyttäytyy kaupunkina, ei lainkaan maaseutuna. Että siitä tulee ehkä sitten vähän semmoinen jo pysähtynytkin mielikuva, että voiko siellä maaseudun idyllissä olla sitten toimintaa vai onko se vähän jäässä. Ja totta kai me tunnetaan jo nyt meidän niin kuin, metsäteollisuuden kohtalo ja tiedetään, että kaikki asiat ei taloudellisesti maalla ole kovin hyvin. Ja siinä mielessä voi olla, että joudutaan vähän tutkimaan, mitä siellä voi sulleen tehdä. Ja tämä päivä on osoittanut hirveän hyvin meille sen, miten paljon on puhetta ja hyviä tekoja tapahtumassa ja miten jotkut ehkä vähän semmoiset niin kuin ruosteisemmatkin ideat on kääntymässä ihan uusiksi. Ja mä luulen, että se johtuu osittain siitä, että me saadaan uusi näkökulma maalle, kun tulee semmoinen sukupolvi, jolla ei ole ikään kuin niitä rasitteita, joita ehkä maalta pois muuttaneilla on joskus ollut. Tämä kuva on kuuluisa Heinolan rautatiesilta, joka minusta on fantastinen osoitus siitä rakenteesta, joka ei enää toimi, koska sitä junahan ei siellä enää kulje. Tässä on mun mielestä meidän ajatus nyt siis pesaista silmämme, ja siinä mielessä mä todennäköisesti olen käyttänyt tähän kuvaan aika liian aikaa, mutta mulla ei ole siihen muuta vaihtoehtoa. Me katsomme pesukuvaa nyt vielä hetken aikaa. Mutta se mun pointti tulee olemaan siis se, että jos me katsotaan maaseutua täysin uusin silmin ja korjataan näkemyksemme siitä, me nähdään siellä semmoisia itsestäänselvyyksiä, jotka ei ehkä jo siellä olleille tai asuneille ole näyttäytynyt myytävinä tuotteina. Me niin kuin ei huomata, millaista osaamista ja tietotaitoa sieltä voidaan löytää, plus että miten se maaseutu kääntyy uudella tavalla. Mä tutustuin tuossa viime talvena sellaiseen uuteen yritykseen Ruotsissa, jotka on mennyt aivan keskelle perinteistä taikaa. He kutsuu taikaksi. Mä en tiedä, voiko ruotsalaisia metsiä sanoa taikaksi, mutta he sanoo näille asiakkaille ja maailmalle, että he on arktisen metsän ytimessä, tuhansia vuosia vanhojen puiden ytimessä. Ja ne on perustanut sinne palvelun, joka myy oleskelua. Ei siis he kutsu itseään hotelliksi, eikä he myy niin kuin varsinaista luontokokemustakaan, he myy residenssiä. Ja siellä he kuitenkin sitten menee tämmöisen syvän metsän sisälle pohtimaan näitä uusia kysymyksiä, ja ihmiset maksaa siitä. Ja osa sitä palvelua on muun muassa semmoinen, että he valikoivat sen porukan, jotka sinne tulee, ja ne voi näin kohdata toisessa uudella tavalla. Mutta jälleen kerran todella kaukana siitä, mitä me on tututtu ajattelemaan luovan talouden kontekstissa, eli joku urbaani lontoolainen toimisto esimerkiksi. Ja sitä kautta mä luulen, että tämmöiset kuvat rupeaa näyttäytymään uudessa valossa, että tämäkään ei välttämättä ole kuusi. Tässä voi olla ruokaa, lääkkeitä tai kosmetiikkaa, kun se saadaan biotalouden materiaalina käyttöön tai jollain tavalla muutoin. Ja meillähän täällä on päästy maistamaan kuusenkerkkäjuomaa. Mä itse asiassa varta vasten sitä hörppäsin tuossa, koska se on se juttu, mikä antaa sitä kokemusta. Ja tämän tyyppisiä pieniä kokemuksia näiden uusien bisnesten lisäksi on tarvittu paljon pieniä ja merkittäviä kokemuksia maalla. Sellaisia asioita, jotka ei jälleen kerran saattaa olla niin kuin meille ihan, että no noitahan nyt on noita korentoja siellä. Mutta jos joku tulee semmoisesta paikasta kuin Dubai, joka on kuiva ja kuuma, ja sillä ei ole niitä meidän sitä vettä ja metsää eikä tuommoisia sudenkorentoja, niin nekin rupeaa olemaan tärkeitä. Samalla kun me mennään tonne ja nähdään siellä joku haukka, sanotaan haukkaa käsivarrella, niin niille sitten tuommoinen meidän sudenkorento niin on todella mieletön juttu. Ja siinä mielessä, että vaikka me ajatellaan, että Suomi, tässä on niin kuin Suomi oikein, niin kuin Suomi talvikuva, tällaisia sinisiä hetkiä, että onhan näitä, meillä on pimeätä, niin tämäkin voi olla sitä eksotiikkaa, joka sieltä maalta voidaan myydä. Ja sitten se on myös meille kaupunkilaiset sitä. Mä sanoin tuossa aamulla just yhdelle ihmiselle, että onhan mä lapsena ollut maalla, mutta en mä oikein enää tiedä, miten metsään mennään. Miksei joku järjestä mulle retkiä, että mä pääsen elämään näitä tosi hienoja luontokokemuksia siellä niin, että ne vähän ehkä vielä kertoo siihen taustaksi, mitä tuommoiset pilvet on, onko tuommoisia useinkin, tai että mikä sammalaji on kyseessä, tai että 100 vuotta sitten tässä kohdassa oli älyttömän hieno torppe, ja ne viljeli just tässä kohdassa. Ja niihin asioihin tulee semmoista kerroksellisuutta, että se saa sen näyttämään jälleen kerran toisenlaiselta ja paljon merkityksellisemmältä. Ja sitä kautta me saadaan uutta kasvua ja me saadaan vihreätä taloutta, kun me katsotaan se maaseutu uusin silmin. Ja päästään pois, mun mielestä ehkä se päivän tärkein viesti on se, että me päästään pois vastakkainasettelusta kaupunkimaaseutu. Mä itse asun nykyään paikassa, jossa mulla on 10 minuuttia pääkadulle, mutta nämä on 500 metriä mun pihasta, nämä hevoset.
ja toiseen suuntaan 5 miljaa on toinen hevoshaka. Eli Englannissa maaseutu ja kaupunki limittyy monissa muissa Euroopan maissa. Et meidän pitäisi ehkä samalla tavalla antaa näiden asioiden sekoittua ja sotkeutua, eikä ajatella kategorisesti, että ne on erillään.